Mennään katsomaan heppaa. Oliko se hilppa? Hilppa. Tarina kertoo, että sen olisi jotkut halunnut pistää hengiltä, mutta kyläläiset sitten täällä oli eri mieltä ja kyläläiset rupesi sitten kapinoimaan tai pistää hanttiin, että sitä hevosta ei tapeta. Ja sitten siitä hevosta ei tapettu. Ja sitten joku on tehnyt siitä sitten patsaan tonne muistoksi, hilpan muistoksi. Ja tietysti onhan se, mä en tiedä, se teki kai jotain urotekoja toi hevonen. Se teki jotain urotekoja toi heppa ja sen takia kyläläiset oli sitä mieltä, että sille hevoselle pitää niinku taata se niinku, ettei sitä nyt pistetä makkaraksi. En mä tiedä siihen aikaan, olisiko sitä pistetty edes makkaraksi, mutta siinä on muuten vesivoimalaitos tuolla. Muista sitten räihä heiluu helvetisti tässä. Heiluta. Siinä on vesivoimalaitos. Voitais käydä muuten katsomassa sitäkin kohta tossa. Mut hilppaa mennään morjesta. Siin muuten tulee sen ikäinen ihminen, että se, jos tää on kyläläinen, niin se osais kertoa enemmän. Tosta hilpasta. Kysytääs ihan oikein, jos hän osais kertoa tässä hilpasta jotain olennaista. Päivää! Ootteko kyläläisiä? Osaatko kertoa, kun mulle kerrottiin tästä hilpasta semmonen homma, että olisi jonkun uratuen tehnyt joskus tää hevonen ja kyläläiset sitten pisti hanttiin, että sitähän ei tapeta. Ja miten se oikein meni tää homma? Joo, kyllä se on niin. Sitten siihen niin tuli tollanen hilpan muistoa kunnioittaakseen, niin tollanen kuva. Joo, kun ei siinä mitään näivetystautia kuulemaan ollut. Kuinka moni tulee katsoa tätä hevosta? Kyllä aika paljon tulevat. Mä ajattelin mennä katsomaan nyt sitä vähän tarkemmin tässä. Kiitos hei kommentista. Kun sä oot käynyt katsomaan, niin tää oli Nivalan kesäteatterissa tuo, niin eikö se kesä? Joo, kesäteatterissa. Niin joku näytelmä. Kapina, niin. En oo käynyt katsomaan. Vieläkö se pyörii? Joo, siitä se pyörii toissa vuonna. Joo. Ja on sitä varmaan kyllä varmaan jossakin kirjastoissakin. Kyllä. Se oli aika iso tapahtuma siinä. Joo. No me mennään nyt katsoa ja oikein hyvää syksyn jatkoa teille. Kyllä se niin meni kuule. Joo. Tätäkään mä en olisi muuten tiennyt, ellei tää paikallinen kaveri olisi käynyt tässä niinku tätä vähän niinku näyttämässä. On muuten vähän niinku vanhanmallista tätä aitaa. Se teki jotain urot. Mä en tiedä mitä urotöitä se oikeesti teki, mutta hilppahan on 1909-1934. Pystytettiin vuoden 1932 pulatapahtumien muistoksia Suomen hevosen kunniaksi taiteilija Jorma Heiskanen vuonna 2005. Tää on ihan minusta hieno homma, että tällaisia vanhoja tapahtumia kunnioitetaan ja rauha hilpan sielulle. Aika hyvin on muuten tehty toi kuva tai toi patsas niin sille eläväiseksi, että siinä on kavio. Eihän toi tassu, mikä toi hevosella on. Kavio on täällä alla. Tämähän on kavio. Mut mikä tämä niinku, koko jalka vai mikä se on? En mä tiedä. No, mut kuitenkin se on niinku siinä menossa eteenpäin ja näin poispäin. Hilppa on hieno ollut joskus ja vieläkin muisto elää. Komea on.